Aloita ottamalla mukava asento, jossa sinun on helppo olla. Voit istua, maata tai seistä. Valitse sellainen asento, joka tuntuu susta luonnolliselta ja rentouttavalta. Anna itsesi hengittää syvään ja rauhallisesti. Tunne, kuinka jokainen sisäänhengitys täyttää sinut rauhalla. Jokainen uloshengitys vapauttaa kehostasi ylimääräistä jännitystä. Tunteesi ja ajatuksesi voivat olla kuin pilvet, jotka liikkuvat taivaalla. Anna niiden vain olla, liikkua ja muuttaa muotoaan omassa tahdissaan. Anna niiden vain olla. Hengitä syvään ja tule täysin tietoiseksi siitä, kuinka maa alla pitää sinut tukevasti paikoillaan. Pyri tekemään jokaisesta sisäänhengityksestä ja uloshengityksestä samanpituinen, rauhallinen ja tasapainoinen. Hengitä rauhassa sisään. 1, 2, 3 ja 4. Pidätä hengitystä. 1, 2 ja ulos hengitä. 1, 2, 3, 4. Toista tämä muutaman kerran ja tunne, kuinka jokainen hengitys tuo sinulle lisää rauhaa ja vapauttaa sinut kaikesta tarpeettomasta. Tunne, kuinka sydämesi ottaa vastaan kaiken ympärilläsi olevan kauneuden ja rauhan. Ole tässä hetkessä täysin tietoisena itsestäsi ja siitä, mikä on just sulle tärkeää. Anna tämän hetken viedä sinua kohti syvempää ymmärrystä ja hyväksyntää. Kaikki on hyvin just tässä ja nyt. Päivä on siirtymässä iltaan ja auringonlaskun lämpimät sävyt ympäröivät sinut. Anna tämän hetken rauhallisuuden täyttää sydämesi jokaisella sisään- ja uloshengityksellä. Jokainen hetki on kuin uusi alku, täynnä mahdollisuuksia ja toivoa. Ole kuin heinänkurssi tuulessa, saat heilua vapaasti tuulen mukana ja olla osa luonnon sykliä. Tunne, kuinka sydämesi on valmis ottamaan vastaan kaiken rauhan, jota tämä hetki tarjoaa. Hengitä sisään auringonlaskun rauhaa ja hengitä ulos kaikki jännitys. Anna luonnon rytmiin ohjata sinua ja löydä tasapainosi sen sisällä. Ole tässä ja nyt täysin tietoinen ja läsnä. Kaikki on hyvin tässä ja nyt. Tunne keveyden ja vapauden virtavan kehossasi. Anna sisään ja ulos hengityksen kulkea vapaasti kuin kulkisit tuulen mukana. Vapaudu kaikista rajoituksista. Jokainen sisään ja ulos hengitys vie sut lähemmäs rauhaa ja sisäistä harmoniaa. Hengitä syvään ja tunne, kuinka tämä vapautumisen tunne täyttää sut, tuoden mukanaan rauhoittavan ja selkeyttävän vaikutuksen. Ole täysin läsnä tässä hetkessä ja kehosi tuntee keveyden ja vapauden täydellisenä osana luonnon rytmiä. Voit avata silmäsi ja nähdä päivän uudella tavalla, täynnä uusia mahdollisuuksia. Anna auringon säteiden ohjata sua ja tunne, kuinka elämä virtaa vapaasti suonissasi. Ole vapaa, ole voimakas ja anna sisäisen energiasi loistaa kirkkaana. Tämä hetki on sun, ota siitä kaikki irti. Lopuksi kiitos, että joit tämän hetken kanssani. Anna itsellesi hymy, kun pysähdyit ja annoit itsellesi tämän rauhallisen hetken. Muista, että rauha on aina ulottuvillasi, riippumatta siitä, millainen taivas on ylläsi.
Pidä tämä rauhan mukanasi ja tiedä, että voit palata tähän hetkeen milloin tahansa. Kun tarvitset muistutuksen, palaa tähän hetkeen. Namaste.